Se Pemari rupesi melkein olemaan sitä vaille valmis, että sais kuskata tonne ähtäriin ja laitetaan kaaret tupiin ja hitsataan vähän peltiä sitten tonne, että siinä on pari pientä reikää. Ja tuohon varmaan tulee vaan suora pelti ja tossa on ollut akkukotelo, suora pelti. Täältä on kaikki hattuhyllyt ja muut leikelty pois, että siihen pitäisi joku paloseinä. Mihkä kohtaa sen nyt laittaa. Tänne takatilaan paloseinän taakse tulee sitten luultavastikin tankki ja bensapumppu ja akku. Vähän siinä olisi vielä noita sähköjen selvittelyä. Ja mä en tiedä mikä näiden ovimuovien kohtalo, että ei kyllä ainakaan näin voi jättää. On kyllä melko huono. Sen siitä saa kun ihan itse suunnittelee ja tekee, niin tulee justiin tämmöstä. Löysin tommosen moottorimaskin suht edukkaasti. On siihen uudet visiirit ja reunanauhat tuohon maskiin. Suodattimet nyt totta kai. Mutta voin sanoa, että on kyllä hyvä vehe ainakin tässä rälläköinnissä. En ole kyllä ikään nähnyt tai kuullut, että joku käyttäisi rälläköinnissä niin moottorimaskia, mutta suosittelen kovasti. Tuolla on kaiken maailman tiivistettä ja mitähän pitumia saattaa pikkusen olla, niin kärryttää aika lailla. Eikä mene varmasti kipinöitä silmiin. Nämä plus joku kuulosuojaimet, niin aivan ehdoton homma. Vähän tulee noita heijasteita kyllä tosta valosta, mutta ei se on niin justi. Otan täältä vanhan kunnon Matrixin laulamaan, niin rupee homma rokkaa. Siinä kuulosuojaimet nyt unohtuu tässä höpöttää. Oi ristuus. Aivan täysin uppoutuneena tuohon rälläköintiin, niin vähän yllätti, että on näinkin savusaa. Joo ei. Palaakohan se? Täytyisi joku puhallin kyllä hommata tai imuri tai joku systeemi. Ei siellä liekkiä ainakaan näe, mutta oi helvetti. No nyt on taas kärry haettu kyytiin. Lähdetään katsoa, että mitäs kärryn päälle löytyy haettavaa. Siinä olisi Pemari melkein vientikunnossa. Jakka saadaan kärry pakitettua tänne. Saa suoraan vinssata kyytiin. No siinä on kärry saatu peruutettua hyvin. Mutta kun ruvetaan lykkiä sisään. No ei me mitään lykitä, on meillä vinssi. Mistä meitä? Niin, siitä. Kokeillaan siitä. Nauritaan yhdessä sitten kun vääntää. Kyllähän tuolla pitää peräkontinkin kiinni. Miksei se? Niin, pitää peräkontin kiinni, niin miksei se nyt kestä se niin. Pysyy puskurikin paikalla. Niin. Ei se naru vai katsotaan paskaksi tuon naru. Onko se naru? No. No se voi olla kyllä vähän. Vai? No ei, et se enää mitään hätää. Rapulainen nuori mies. Näytäpäs vähän selkää. Mainossa on huonokin mainos. HV-line. Haista vittu. Line. Loppuu se vittu. Vähän mennä joku ohjailee sitten tuolta. No, mutta kun vetoi. Vaskutaan mä nyt kisko. Tää on huono kone. Vähän mennään ohjaamaan jonkun. Vilkku me ohjaa. Sanonko hiljaa? Vielä vähän. Jätä siihen. Jätä siihen.
Olisiko siitä? Eikä tämä toinen ole. Kyllä se näyttää hyvin tuloa. Hojaa nyt vähempänä viime. Otappa vastaan. Eikös tuo vinssi melkein kannata jättää ihan paikalleen vaan vai? Vaikki? Haluatko sä vetää vähän sinne eteen? Senhän voi jättää se vinssi jo siihen autoon kiinni. Köytetään Pemari kiinni ja lähdetään kuskaa. Minä nostettiin Pemari Kylelle, että on vähän mukavampi ruuvata, kun ei oo tuo taustalla oleva nosturi ainakaan missään käytössä. Tuo oli helppo. Ei tarvi ainakaan ylöspäin hitsailla pohjaa tai muuta. No niin, siinä on Pemarin taka-akseli kuskattu kuohulle. Otettiin irti se tuolla ja sinne hitsailla vahvikkeita. Ja tähän vaihdetaan kaikki uudet puslat ja tukivarret ja saan nähdä joutuuko tuonkin vaihtaa vai saako siitä hilppastua niin vähän paremman näköistä. Tommonen pöytä käytiin kanssa hakeessa, vois askarilla tonne paikalle. Huomenna jos kävis vähän kelkkaa kokeilemassa. Eleekö hapan? Onko hapan? Ei voi olla hapan. Oikein läkkää joutuu. Siinä on taka-akseli peuvalla. Ei tarvi maassa rassata, se on ihan lussaa. Siinä on perää vähän putsaltu teräsharjalla ja Tuulikilla on täällä hyvä homma. Oot sä saanut näköjään yhden pois? Siihen jäi vielä tuo. Lähtenyt kun se kumisi, siihen on ollut se metallikehys. Poltellaan puslia pois. Ai että. Isompaa kosainia vaati. Ei oo puhaltajaa löytynyt, niin ostettiin tuommoinen tai yksi mekaanikko piispanen toi Sand Blaster. Kyllä tässä vähän kokeilin, niin kyllä se maali niin kuin mataaks meni, mutta tätä sais varmaan 10 tuntia tolla hinkata, jos haluais niin kuin ainakin. Laitetaan jemmaan Sand Blaster. Kokeillaan jotain muuta seuraavaksi, vaikka vie jollekin puhallettavaksi. Voi olla parempi. Mutta tuossa oli vanhaa tukivartta. Grillipihtiä. Missäs ne uudet? Fullesti. No näytös. No ainakin vähän jämerämmä olo, sitten vähän säätöä. Vielä jenkaa niinku varmaan tuon verran. Saa kampeerit säädetty. Tässä on heti monta astetta. Tää on kyllä vähän erikoisen näköinen viritelmä mun mielestä. Mutta mistäs minä mitään tietäisin? Painoa pois ja nyt lisätään kun laitetaan tämmöset. Perkele. Pitää puhaltaa siitäkin maalit pois, niin on kevyen. Sand Blaster. Siinä tuli palikkaa nyt Björn Motorsportilta. Vai mikä? Ei oo maksettu mainos. Ei todellakaan ole maksettu. Näistä on maksettu ihan helvetin. Siinä on puslaus jonkinnäköistä ja takakynken vahviketta ja takaiskaritorni, tommoset pienet vahvikkeet ja taka-apurun on tämmösiä vahvikipaloja. Tää pitäisi huomenna puhaltaa ja sitten hitsailla näitä vahvikipaloja tänne johonkin. Ottaa nuo vanhat puslat pois ja sitten maalata tuo varmaan pulverilla ja sitten laitetaan uudet puslat paikalle ja siitä se lähtee.
ei löytynyt oikein hiekkapuhaltajaa nopealla varoitusaikataululla, niin kävin hakemaan tuommoista raetta, niin ruvetaan testaamaan. Ilma ei ainakaan pitäisi loppua kesken, kun saa tällä työpaikan takapihalla puhaltaa, missä on kunnon kompuret. Kokeillaan. Siinä on nyt puhalleltu Mekanexilla puhtaaksi ja käyty vähän noita saumoja läpi, että huomenna jos sen sais maali. Siinä näkyy kuvaa vielä hiekkapuhalluslaitteesta ja tuosta kappaleesta, apurungosta ja vakaajasta, mikä mä puhalsin. Että aika lailla maalausvalmis. Tosiaan kun on tuolla pulverimaalaamossa töissä, niin saa maalata näitä omia vehkeitäkin välillä. Itse vedin maalin pintaan nuihin sitten. Pitäisi ruveta laittaa nyt nippuun tuota takakelkkaa. Tai siis taka-apurunkoa. Siitä tuli ihan yllättävän hyvä. Jotenkin tuli joku mieleoikku. Piti vetää mustaksi, mutta vedin sitten tommoseksi kultaiseksi. Se on vähän tommonen kellertävä. Vakaajaa vedin joku kanssa tommosen leopardivärin. Siitä rässäs 1 miljoona puslaa kiinni. Rupesi sitten niputtaa taka-akseli. No siinä melkein saatiin kasattua kokonaan se. Siinä on puslaa jos jonkin mooista uutta. Ei muuta kuin enää vetarit paikalleen ja paanalle. Vetareista on vähän noin kierteet huonona. Katsotaan, että pitääkö vaihtaa nivelet vai mitä niille keksii. Muuten se alkaisi olemaan kyllä. Ihan hyvä siitä tuli, vaikka itse sanoinkin. Katso seuraava jakso. Perkele. Tilaa kanava ja tykkää videosta. Perkele.